Hurrikaani TV:ssä tänään pureudutaan vähän kuluneeseen lokakuuhun, niihin kiekkopeleihin, mitä on myöskin vielä tulossa. Ja Kalle Koskinen, jääkiekon erikoisasiantuntijana, entinen maalitykki, nykyinen myyntitykki. Lokakuun puolessa välissä melkoinen otteluruhka oli tuohon alkuun. Saldo oli, tuli voittoja, tuli tappioita, mutta miten näet, miten Jyppi selvisi tuosta ruuhkasta? No joo, siis loppupeleissä hyvin kävi tuossa hommassa ja ehkä semmoinen klassinen homma, että oli vähän vaikeampi jakso siinä ja sitten yhtäkkiä alkoi tärkeitä miehiä tippua vielä kokoonpanosta pois, niin sitten joukkue hitsautuikin yhteen ja otettiin ehkä jopa vähän yllättäviäkin voittoja sieltä, että mun mielestä ihan hyvä viikko tuohon viime viikkoon. No, tämä sarjaohjelma tällä kaudella on joka joukkueelle samanlainen, sen taakse ei voi mennä, kaikki joutuu pelaamaan isoja ottelukuormia tiettyihin ajanjaksoihin. Ja niin kuin mainitsit, joukkueessa tietynlaista vaikeutta oli loukkaantumisen kautta ja kaksi uutta miestä, Sandqvist, Sillanpää, myöskin liittyy uusina joukkueeseen, niin miten sä näkisit, että minkälainen hurrikaaninippu tuossa nyt on kasassa? No joo, niin kuin sanoin, niin kyllä meiltä puuttuu nyt noita avainpelaajia kuitenkin. Kolehmainen, Tuppurainen on niin kuin mun mielestä tosi tärkeitä pelaajia tuossa hyökkäyspelissä, varsinkin Lahe Miika. Et kyllähän siinä uusilla miehillä on kova homma niihin saappaisiin hypätä ja katsotaan, ei tässä nyt uusista miehistä osaa vielä sanoa yhtään mitään, että yhden kotipelin nähnyt ja vähän telkkarista tuossa katsonut ja tosi vaikea paikka kavereilla tulla pelaamaan, kun on koko alkukausi ollut pelaamatta, niin kyllä se aika auttaa. No mennään onnistujiin. Veini Vehviläinen, ehdottomasti varmaan yksi isoin nimi, nuori 18-vuotias maalivahti, huikeet 3 peliä. No joo, palokan miehiä, niin ei yllättänyt mua yhtään, että hieno juttu, että Veini onnistui tuossa ja kyllä mun pitää nostaa niin kuin heti tuosta kauden alusta lähtien. Mä oon tykännyt Hotakainen, Salmi on pari valiokkoa ollut kyllä, niin kuin, se on ollut hyvässä lyönnissä ja mukava nähdä, että jätkät jatkaa edelleen samalla mallilla. Yllättääkö se, että Valtteri Kemiläinen pitää kultaista kypärää joukkueessa? No kyllä se yllättää ja ehkä silloin pitää vähän katsoa myös tuonne hyökkääjiin päin, että eihän se näin pitäisi periaatteessa olla kuitenkaan. Tuossa kauden alussa paljon puhuttiin siitä ja mietittiin sitä, että onko Jypillä ykköskenttää, nouseeko sieltä tiettyjä pelaajia semmoisiin isoihin ratkaisusaappaisiin tai viittoihin sitten, mitä tarvitaan. Nyt tällä hetkellä ainakin toi Hubacek, Löfman, Tavi kentällinen, niin saa aina hyvän myllyn aikaiseksi, kun kentällä on. Joo, kyllähän joka joukkueeseen ykköskenttä löytyy sitten loppupeleissä. Ja se on hyvä, että niitä tehojakin tulee sitten noilta miehiltä. Katsotaan, niin kuin mä sanoin, niin tässä on nyt kuitenkin vähän ehkä vielä semmoinen rakennusvaihe päällä, kun on noita loukkaantumisia. Koko ajan pitää vähän tehdä uutta kentällistä ja muuta. Että ei tässä ehkä vielä ole mitään kiveä hakattu kuitenkaan. No, liigaa on pelattu nyt aika lailla tarkalleen kuukausi ja siellä nyt tietyt joukkueet on yllättäviä joukkueita ja tietyt joukkueet ei niin yllättäviä joukkueita, mutta mikä on sun näkemys ja analyysi alkaneesta kiekkokaudesta kokonaisuutena? No, kyllä ehkä tuo kärki on aika oletettu. Ilves on ollut mun mielestä yllättävän hyvä, että se on kyllä mut yllättänyt positiivisesti. Samaten kuin sitten KK on tietenkin yllättänyt positiivisesti. Mukava näin, että tasainen sarja heti alusta lähtien. No sitten katsotaan tätä viikkoa. Kevyt viikko tietyllä tavalla pelien suhteen, päästään myöskin treenaamaan. Jätkät saa vähän paranella vammojansa. Torstaina vastassa Kalpa täällä kotona Synergialla. Kalpalla ei ehkä kausi lähtenyt ihan niin kuin on Kuopiossa odotettu. No ei varmaan niin kuin Kuopiossa odotettu, mutta Oliko Palokassa odotettu toisin? No kyllä mä vähän olin ainakin näkevinäni tämmöisiä merkkejä tuossa, että ei mulla ollut hirveitä luottamusta Kalpan peliä. Nyt pitää koputtaa taas puuta, kun alkaa näin sanoa, että ei käy huonosti torstaina täällä, mutta kyllä se vähän ehkä semmoiselta kevyeltä mun mielestä vaikuttanut toi Kalpan rosteri tuossa. Kyllä mä kotivoittoa odotan ja toivon torstailta. Sellaisia mietteitä tällä hetkellä kuluneesta liigakaudesta näin kuukauden jälkeen. Niitä käydään lisää Hurrikaani TV:ssä läpi aina tietyin ajanjaksoin. Ja torstaina sitten Synergialla luvassa taas kiekkoa, kun vieraksi saapuu Savonmaalta Kalpaan.